Perillä ollaan kohta. Se tehtiin ja... Matkanjohtaja. Matkanjohtaja. Emi on mennyt. On annettavuksia vielä. Täällä ulko. So we are here on the track, St. Moritz. Nice morning as usual, sunny. Time is just after 11. It's quite crowded. We have some people here. For example, Pamela Jelimo, Olympic winner. Yeah, we continue with our tour around the track. Just to give you a little insight how it looks like. Pretty crowded, a lot of runners. There's also Simrit Nestle from Germany, and of course Mika just finished his exercise. Good exercise, tough exercise. Over there is the lake. So, and there is again Pamela Jelimo. Täällä ollaan korkealla 2600 metriä korkeutta tällä hetkellä. Tuolla on St. Moritz tuolla kaukana ja menen vähän korkeammalla vielä käymään kävellen tuolla ja sitten vielä hissillä vähän yli 3 tonnia, niin olisi tarkoitus lähteä tsekkaamaan vähän, mitä näyttää. Täällä on komea keli tällä hetkellä. Lehmiä on ja auringon paikka. Täällä St. Moritzissa näitä pelejä palautellaan, niin sunnuntaina kova pitkä lenkki ja kaveri pelaa paiskelupeliä.